Olemme Kemin ajoksessa. Energiayhtiö OX2 on täällä uudistamassa ja laajentamassa vanhaa tuulivoimapuistoa. 10 vanhaa tuulivoimalaa korvataan 13 modernilla tuulivoimalalla. Haastattelemme työmaapäällikkö Eero Koskista tästä projektista. Mitkä ovat olleet projektin suurimmat haasteet? Ehdottomasti haastavin tehtävä täällä on toimia merellä. Aallot ja tuuli rajoittaa tekemistä. Esimerkiksi aallot estävät lähestymisen Keinosaaren, eli sille ei voida tehdä yhtään mitään. Toisaalta tuuli rajoittaa nostoja. Kova tuuli estää nostojen tekemisen. Onko projektin aikatauluun tullut muutoksia? Tämä projekti jakautuu kahteen osioon. Ensinnä 3 voimalaa tulee saada käyttöön ja ne on otettu käyttöön aikataulun mukaisesti. Sitten meidän täytyy valmistua myöskin vuoteen 2017, jolloin seuraavat voimalat pystytetään. Tätä varten voimaloiden perustukset täytyy olla valmiina tämän vuoden puolella. On selvää, että tuuli ja aallot ovat hidastaneet töitä, mutta työt saadaan kuitenkin aikataulun mukaisesti valmiiksi. Onko jotain, mihin olet ollut erityisen tyytyväinen? Erityisen tyytyväinen olen Siemensin työskentelyyn. He pystyivät nostamaan 3 turbiinia pystyyn viikossa ja ottamaan erittäin nopeasti ne käyttöön. Tietysti myös tämä meidän tiimimme, jotka on valvonut projektia, on toiminut ammattimaisesti. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Meillä on jäljellä täällä vielä 2 perustusta, jotka pitää betonoida. Tämä työ tehdään ensi viikon loppuun mennessä. Ja tämän jälkeen on oikeastaan Keinosaarien jälkitäytöt. Ja tämä työ saadaan valmiiksi lokakuun loppuun mennessä. Kuinka tärkeä tämä projekti on? Kyllä me Kemin kaupungilla pidetään tätä tosi merkittävänä ja tärkeänä projektina, kun meillä on kovasti tavoitteita myös profiloitua tässä bioenergia-asioissa ja oltiin todella hiastuneita, että OX2 ja IKEA lähtivät tähän hankkeeseen uudistamaan tätä Ajoksen tuulivoimapuistoa ja pidetään tätä todella arvossaan ja merkittävänä hankkeena myöskin Kemin kaupungin kannalta. Onko välttämätöntä vaihtaa vanhat tuulivoimalat? No kyllähän tietenkin tämä tariffiasiat edellyttää, että ikään kuin kaikki uudistetaan ja sinällään tietenkin ollaan hyvillä, että uudistaminen tekee uutta työtä tälle seudulle ja eri yrityksille, niin sinällään on mukava, että saadaan uutta kalustoa ja sitä kautta sitten todennäköisesti pitkä elinkaari näille uusille tuulimyllyille. 3 uutta voimalaa tuottavat jo energiaa. Mitä olet mieltä tähän mennessä tehdystä työstä? Kyllä tuolta kaupungintalolta katsoen, niin kaikki se palaute, mitä tästä työmaasta ja eri kumppaneiden yhteistyöstä on kuulunut, on ollut todella hyvää. Ja pidetään tätä kovin esimerkiksi johdettuna ja hoidettuna projektina ja ollaan tosi iloisia, että kaikki on mennyt tähän mennessä hyvin ja toivottavasti menee projekti loppuun saakka. Mitkä ovat paikalliset haasteet näkökulmastasi? No, ainahan kun on useita toimijoita tekemässä, niin ainahan se on projektin kokoaminen haaste, mutta että sinällään mitään ongelmia tai semmoisia ei olla havaittu. Ja ehkä se suuri haaste on, että projekti loppuu sitten aikanaan ja toivottavasti tietysti uusia hankkeita tälle saralle, mutta että mitään erityisiä ongelmia tai haasteita ei olla koettu tässä olla. Tuulivoimapuisto on valmis vuonna 2017 ja se luovutetaan IKEAlle. Kuinka tärkeää on se, että IKEA omistaa tuulivoimapuiston? No, minun mielestä se on hieno, se kertoo IKEAn omasta sitoutumista tähän vihreäseen energiaan ja vihreäseen talouteen. Ja me pidetään kovin hyvänä sitä ja toivottavana, että myös se omistajuus ja nämä kulkee samoissa käsissä ja tässä tapauksessa hyvin tukevissa käsissä.